kaulu. Mullista tämmöinen. Teidän perheelle kuule. Se numeri vaan. Joo, ja mä sanoin, että mikä on aikana näin kuin kävi. Mä sanoisin, että hyvä kuitenkin mies on Helsingissä. Mun täytyy vähän jatkaa matkaa. Ymmärrän. Kaikkea hyvää. Naantali, mutta yleensä kotipaikka on Salo. Kyllä, joo. Onko se näin? Täällä mä oon asunut pidempään kuin sinä. Ah. Ei mäkin täältä syntymästä niillä. Iästä päätin. Mitä sä ajattelet noista nuorista vähäisistä, jotka haluavat ylittää opetella semmoitti tulevaa tuommoitti itsenäiseen elämäänsä niin? Se on tärkeää. Tietysti. Moni kansalainen haluaa ajatella sitä. Näin. Se oli hieno aika. Nuoren aika. Mä olin rakentamaan niin uuden jäähallin sen jäähallin isolla rehinnalla. Tönimättä liikaa. Hieno presidentti oli. No, niin se oli. Satapäin ihmisiä täällä Salon torilla. Salli Niinistöllä. Jäljessä matkaa tuli Anikon päivänä. Ja toiveita, että ihmiset jakavat täällä yhteisiä muistoja. Tähän ohitse, niin saa kansalaiset tervetuloa. Tuutko meidän peli tänään? Salopalli. Putsalin maajoukkue. Kuvasia vastaan. Siellä on jo tarina. Päivää täältä varmaan. No, morjens. Politiikan alkuajat. Saanko sanoa terveiset presidentiltä nuoruuden ystävälle? Semmoiselle kuin Antero Nurmi. Joo. Kävi tuolla, mä katsoin telkkarista, kun oli juhlat ja hän oli siellä. Joo. Hän on meidän parlamentin puheenjohtaja. Minkä parlamentin? Cafe Picaron juotuminen kahviparlamentin. Hän siellä kovasti terveisiä joo. Sinne. Mutta hän on nyt Jyväskylässä. Jaha, joo. Hänen tyttöönsä. Nyt sä otettu kivikutin. Kertoo, että se kovasti liikuttaa.
Nuoremmankin polven salolaiset kiittävät Niinistöä, kiittävät kädestä puheen. Jaa, joo, hän se puolisen tuli sieltä. Aha, se on. No niin, joo. Terve päivä. Hei. Terveisiä vaan. Tosiaan täällä Ilta-Sanomien livessä politiikan toimittaja Iida Hallikainen ja siellä presidentti Sauli Niinistö kansan keskellä. Täällä on tosiaan todella paljon tungosta ja kuvaajamme on tuolla eturintamassa, mutta tungosta riittää. No niin, Lappi. Tämä on ottavana, että Janne jaakua. Täällä tosiaan kovaa tungosta. Oli tuossa puolisen tuntia sitten torin lähellä olevassa kahvilassa ja siellä jo ihmiset puhuivat, että pitää tulla tänne torille. Niinistöhän on täältä tosiaan kotoisin täältä Salosta ja hän on nyt niin sanotusti palannut viimeisellä maakuntamatkallaan kotiin. Täällä väkeä on ihan kaikenikäistä, nuorta, vanhempaa, keski-ikäistä, lapsia. Ja tungosta on.
vähän täällä väki kyynärtää taktiikalla vetää eteenpäin. Mikä on fiilis? Tuossa nuoret puhuvat, että tämä on kuin moshpitti, että täällä täytyy vain selviytyä päästäkseen eteenpäin tai näkemään edes vilaus presidentistä. Pientä vesisadetta, tihkua ilmassa, mutta se ei kyllä ole kansaa haitannut. Nyt tosiaan siirrytään täällä taas lähemmäs presidenttiä. Väkeä on siis tämä pieni Salontori aivan täynnä. Presidentillä tosiaan mukanaan hieman tuota TPK-henkilökuntaa tässä. Kiitos. Täällä on herrasmiehet. Siellä hieman kukkia tulee presidentille. Tosiaan pahoittelut pienestä kameran poukkoilusta. Yritämme pysyä presidentin perässä ja päästä niin sanotusti eteenpäin näköetäisyydelle aina kun hän tästä vähän liikkuu. Tuossa, jos kuulitte, niin yksi mies sanoikin kameraan, että Sale on herrasmies. Hän on kenties historiamme suosituimpia presidenttejä ja se kyllä näkyy täällä torilla. Ja täällä torilla tosiaan oli ihmisiä jo tuossa hyvissä ajoin. Kaikki parkkipaikat ovat aivan täynnä. Täällä otetaan kuvia, kuten näkee. Kaikki haluavat ottaa selfien presidentin kanssa tai päästä edes näkemään vilauksen hänen kasvoistaan. Presidentti todennäköisesti tulee kohta tähän suuntaan. Hänhän on tehnyt ennenkin vierailuja tänne Salon torille. Mutta tämä on nyt sitten tämän tasavallan presidenttiyden viimeinen vierailu. Että todennäköisesti täällä toki vierailee, mutta ei enää tasavallan presidenttinä, vaan sitten ihan presidenttinä. Siellä on tosiaan TPK:sta useampikin henkilökunnan jäsen mukana. Heitä ei välttämättä tästä nyt tunnista, mutta itse tunnistan muutamiakin henkilöitä tuolta Niinistön ympäriltä. Presidentti ei koskaan matkusta täysin yksin, vaan hänellä on aina turvaa ja henkilökuntaa mukana. Kuten näkyy, niin kamerasta, niin tosiaan ei voi liiaksi korostaa sitä, miten paljon väkeä täällä torilla on tällä hetkellä. Ja myös mediaa on paikalla. Nyt saamme taas hieman parempaa näkyvyyttä. Presidentti on tuolla aivan keskellä. Ja siellä annetaan kukkia ja jutellaan, kiitetään. Täällä on jopa niin sanotusti vähän
harmitustakin ilmassa, koska kaikki haluaisivat tuonne päästä ja vähän sellaista pientä puhahtelua, että minkä takia nyt sitten ei tuonne aivan presidentin viereen pääse. Mutta se on kyllä niin sanotusti hieman mahdotonta. Täällä hieman tihuttelee vettä, mutta se ei ole kyllä täällä väkeä haitannut. Kaikilla on jonkinlaiset puhelimet tai selfiekepit kädessään kyllä. Tosiaan täällä kentällä politiikan toimittaja Ida Hallikainen ja kuvaajana Ivan Besedin Salon torilla. Presidentti Niinistön kotipaikassa. Presidentti halusi ottaa hetken kotiseutunsa kansalaisten parissa täällä torilla, torikahvilla. Hänellä näkyy tuossa olevan kahvikuppi kädessään. Nyt siirrytään hieman lähemmäs. Siellä käydään jonkinlaista keskustelua. Siellä jokainen vuorollaan haluaa päästä presidentin puheille. Saatko nyt? Ja Niinistöhän tapasi tuossa alkuun kaupungin talolla päättäjiä ja keskusteli heidän kanssaan ajankohtaisista asioista. Ja nyt sitten tässä tämä toritilaisuus ja aivan loppuun meillä myös tulossa mediatilaisuus, jossa saamme kysyä presidentiltä sitten haastattelukysymyksiä. Mutta nyt täytyy sanoa, että siihen voi vielä tovi mennä tämän mäen paljouden keskeltä. Arvioitu alkamisaika tuolle median kysymykselle oli noin 10 vaille ja olemme nyt muutamaa minuuttia vaille sitä aikaa, mutta katsotaan milloin presidentti tuolta pääsee. Поэтому это мужики, я бы не знаю, это мужики работают. На самом деле это тяжело. Нет, женщина, она говорит, что я просто...